jossa yleissivistyksen ei tarvitse olla kovin yleistä. Mutta tänäänkin 2 kivikovaa joukkuetta kisaa Melkein Mensa diplomista tuosta kunniakirjojen punalapputuotteesta. Yes. Melkein Mensalla on tärkeä sivistyksellinen tehtävä, kuten aina jokaisessa jaksossa ylipäätään. Tänään käsiteltävät teemat ovat hiiva ja viikingit. Ensimmäinen aihealueemme on hiiva, jota tarvitaan muun muassa taikinan kohottamiseen. Tutkijat ovat yrittäneet käyttää hiivaa myös tunnelman kohottamiseen Melkein Mensassa, mutta toistaiseksi tulokset ovat olleet laihoja. Hiivan tärkeimmät käyttötarkoitukset ovat tunnetusti olut ja tulehdus. Elementti, että kun Nokia aloitti matkapuhelinvalmistusta, tuo hiiva on fiksumpi kuin 80% Twitter-keskusteluista. Entä miksi nuorison suosikki kirosana ei ole hiivatti? Koska nyt erotetaan pintahiiva-oluet mäskistä. Tietämätöntä kilpailijaa pääsee helposti puraisemaan hiivatulehdus. Väärästä vastauksesta saatte siis 1 miinuspisteen ja hiivatille, jotka eivät muodosta mitä. Minkä väristä leivin hiiva eli olut hiiva on tuoreena? Ruskeata. Semmoinen harmaa, semmoinen vaalea harmaa. Ai. Joo. Hiivaviljelmää, niin sitä voidaan saada lähes 200 tonnia eli 200 000 kiloa tuore hiivaa. Pitääkö tämä paikkansa? Pitää. Ei pidä. Kyllä se pitää. Kyllä se pitää. Itonta. Ei. Kyllä se on. Joku velvollisuus on. Onneksi ei olla tiimi. Tullaan takaisin Melkein Mensaan. Tälläkin kertaa joukkueet kilpailevat upeasta Melkein Mensa diplomista, joka on niin eksklusiivinen, ettei sitä ole myönnetty edes Albert Einsteinille. Kyselen teiltä nyt oluesta, ja teidän tehtävänänne on vastailla kylmän viileästi kysymyksiin ja pitää huolta juomistanne. Niin kuin suomalainen tuppaa yleensäkin tekemään, joten ei pitäisi olla hirveän vaikea tehtävä. Tosin samaan aikaan hipsteri pommittaa teitä pienpanimo-faktoilla. Ei. Kyllä. Yhdestä oikeasta vastauksesta saatte 1 oikean pisteen. Lisäksi se joukkue, jonka tuopeissa on lopuksi eniten kaljaa jäljellä, saa keppana korotuksen eli 4,7 lisäpistettä. Joo. No niin. Aloitetaan Lumilauta-veljeksistä. Anna tulla. Missäs maassa järjestetään Oktober-tapahtuma? Saksa on oikein, kyllä. Onko kousa juoma-astia vai olut-tyyppi? Se on juoma-astia. Se on juoma-astia, hyvä opettaja. Hienoa tietämistä, kyllä. Kato nyt päästi. Lumilauta-veljet, mistä kaupungista juomakonserni Olvi on lähtöisin? Iisalmi. Kyllä. Iisalmi on oikein. Hienoa. Hyvä teet. Eero ja HP. No? Minkä niminen ruotsalainen sotamarsalkka nousi kuuluisuuteen vuonna 1800 torjuttuaan venäläisten hyökkäyksen Koljonviron taistelussa Iisalmissa? Sanders. Kyllä, Sanders oikein. Kyllä. Johan August Sanders. Minkä oluen valmistukseen käyttävä kasvin tietysti on Humulus lupus? Se on vähän siinä nimessäkin. Humala. Humala oikein. Kyllä. Mistä viljasta valmistetaan belgialainen wheatbeer? Täällä on vehnä ollut. Vehnä ollaan, se on kyllä hienoa. Onko lumilautaan laager pohjahiiva vai pintahiiva ollut? Pintahiiva. Ei kun se on alle, tää on pohjahiiva tää laager, se on ollut oikein. Joo, valitettavasti ei pistettä siitä. Sori. Ei se mitään. Kun tässä just, että silloin mennään väärillä raiteilla, jos tehtävä on semmoinen, että kilpailija alkaa nauttia siitä. Nyt on kaksin käsin. Kenen ideaali antaa Eerolle? No, Eero. No. Missä kaupungissa sijaitsee legendaarinen Ohran Jyvä-niminen olutravintolo? Tamperehan se on tietää. Missä itäisessä maassa valmistetaan suurin osa maailman vuosittaisesta oluttuotannosta? Missä? Maassa, niin. Itäisessä maassa, se on helposti. Ja Tsekki. Kiina.
Anna ero teille vielä yhden. No niin. Yes. Minkä nimistä olutta Arthur Guinness ryhtyi valmistamaan vuonna 1759 Dublinissa kummisedätään saamansa perinnön turvin? No Guinness ihan. No se on kyllä Guinness. Se on hyvä. Se oli helppoa. Hope, nyt pitää sanoa, sulla on se hyvin homma halussa, mutta tää sun veli tässä vieressä. Se joi puolet ja kaatoi puolet lattialle. Se on... Hänhän on niinku valmis festareille. Totta. Tästä kaljakierroksesta jäi kuitenkin käteen lähinnä tahmea lattia. Piste... nousi kuuluisuuteen vuonna 1808 todettua venäläisten hyökkäykseen, mutta missä tämä taistelu käytiin? Voi, mikäs Lahti se on? Mä sanon tähän ainut eikä muista, niin Viskajanlahdella. Mä muistan tämän. No. Ei se huono vastaus ollut. Saanko vastata? No, saat vastata, mutta ei tapahdu mitään. Ja se on Korjavirralla. Oli. Kato hyvin muistaa. Se oli moraaliset 10 pistettä. Niin, tuli hyvä fiilis. Ja HP:lle moraalinen muistutus. Mutta ensi kerralla Koljonvirta on sitten... Tuli fiilis katsoa. Joo. Mä tulin nyt tähän Siihen erikseen lisätään hiivaa, oikein vai väärin? Väärin.